tervetuloa uuteen videoon. Kalpalinna ajettu. Nyt tultiin sitten vuorostaan tänne Jyväskylään Laajavuoreen, ainakin näin äkkiseltään siis tosi kivan näköinen paikka. Koska tää on ihan lähellä siis tässä keskustassa. Ja nyt ajetaan sitten toinen osakilpailu. Tässä välissä olisi pitänyt varmaan ajaa enemmän tai muuta, mutta mulla oli tässä välissä vielä kaiken väliseksi semmonen keskikova Itävallan työreissu ja kaikkea muuta, niin mä oon ajanut ehkä 5-10 kilometriä Kalpalinnan jälkeen, niin eipä se vittu. Tänään on reenipäivä ja huomenna ajetaan itse kilvan ajoa. Eli tänään kaikki 6 EK:ta läpi ja katsoo mitä siellä on ja käydä siirtymät läpi ja muuta, ettei käy sitten niin kuin viimeksi, että eksyy tuonne jonnekin väliin tai matkalle tai muuta. Niin sillä me semmoisella pläänillä lähdetään tänne sitten menemään. Tervetuloa Laajiksen jaksoon. Niin, vähän päällistelemään mitä tuolla tapahtuu. Joo, reenipäivänä taas on. Vähän kattoo, että missä mennään. Hoho. Vähän katsomaan. Jyrkkyyksiä sun. Eli alas ja sinne vaan. Sinne vaan. Ei kai siinä ole sinne. Häh? Hanaa ja ei kun menoksi. Kaavallisesti sitä menneen. Sen kummoisen sääntö on ollut. Oho. Oli kyllä hyvä. Turhaa himmasin muutamaan kohtaan. Varmasti kun olisi ajanut, niin se olisi tullut sieltä kyllä ihan ajanut. Huomenna sitten kisassa eritellä. Oho. Hyvää huomenta. Eilen reenattiin täällä Laajiksessa ja ei se mitään, yö on nukuttu tosi hyvin, vähän yli 8 tuntia. Nyt sitten olisi kisapäivä. Eli tänään ajetaan 10 EK:ta yhteensä. 6 EK:ta on ensimmäinen kierros ja nyt sitten kun me ajan harrasteluokassa, niin ajetaan sen jälkeen EK:t 1-4 uudestaan. Ja erikoiskokkeet on tänään kyllä niin kuin, ehkä jopa mun mielestä kivempiä kuin Kalpalinnassa. Tää on vähän semmoista enemmän enduro-kivikko juurakkorytkettä ja siinä pääsee vähän niin kuin hyvää vauhtia. Huomaan kyllä selkeästi, että kun kerran on nuo pätkät jo käynyt ja ajanut, niin nyt sen jopa muistaa ehkä, että miten ne pitäisi ajaa ja miten se homma niin kuin skulaa. Ja kivempi oli tietysti käydäkin nuo, että ei tarvi ihan pimeeseen ajaa kaikkia, mutta eilen ne oli hyvä reenipäivä. Tuli vähän katsottua ja speksailtuu vähän, että mistä kannattaisi ajaa milläkin tavalla. Ja nyt kun ne pätkät on käynyt läpi, niin sitten on helpompi muistella se, että mikä menee mihinkin suuntaan milläkin tavalla. Niin tänään saatetaan saada jonkunnäköisiä tuloksiakin jopa aikaan. Viimeksi ei saatu kyllä kovin hyvää tulosta, mutta fiilis oli sitäkin korkeampi ja fiilis on edelleenkin kyllä ihan jäätävän siisti. Meitä on 4 kuskia nytten harrasteessa, eli ainakin 4 tänään. No, lähdetään katsomaan.
Joo, ensimmäinen kierros ajettu siis ekat. Olisiko ollut 3 EK:ta, meni tosi kivasti. Ei siinä mitään. Hirveitä juttuja. Ja sitten rupesi tulemaan vettä ihan jäätävästi. Tässä oli ukkona ja sähkötkin meni poikki vissiin. Tältä osalta niin Jyväskylään sun muuta. Ja nuo pätkät tosi raakassa kunnossa, sanon suoraan, että niin todella liukkaita ja ihan välillä vähän pelottikin jopa. Mutta ei se nyt siinä mitään. Mutta vähän selvitellä tässä, että ajetaanko me vielä niin EK 1-4, että ajettaisiin käytännössä siis toinen kierros vielä. Tai puolikas kierros, mutta katsotaan mitä tuo Rase Director tuolta sanoo. Ainakin nuo akustiset pyörät ja sähkön kärki lähti sinne, mutta en tiedä ajetaanko harrastaessa. Täällä mennään. Kaksi kierrosta 4 EK:ta, siis arvottiin tuossa ekan kierroksen jälkeen lähtiessä, että niin ajetaanko vai eikö ajeta, mutta se keli parani siihen malliin, että kyllä me nyt sitten ajettiin ja vettä ei enää tullut. EK tuli kyllä siis aivan jäätävässä kondiksessa suoraan sanottuna. Ykkönen meni semi OK. Kakkos EK:lla vähän ennen loppua niin heitin sitten ihan niin kunnon turvat. Eli suoraan tangon yli. Mulla vääntyi tanko siinä samassa. Joo, okei, olisi pitänyt varmaan työntää sinne maaliin asti. En tiedä missä se maali on. Ja en ollut ihan muistikuvissa, että kuinka kauan sinne kestää. Niin mä jäin sitä sitten, tyynsin sen aukealle paikalle kenenkään eessä ja jäin sitä sinne sitten ruuvaamaan ja hakkaamaan ja tekemään remonttia, että sai sen tangon edes suoraksi. Sen takia nyt sitten kokonaisaika oli joku 48 ja varmaan 10 minuuttia meni, kun mistä härväsin siellä EK välillä sitä tankoa paikalleen, mutta eipä siinä muuta mitään. 3-4 tällä viimeisellä kerroksella meni silleen, että niinku, mulla ei mitään pitoa takarankasta, se oli ihan herra hautua, mutta oli kyllä siistiä. Mut nyt pikailen ehkä kuivien vaatteiden vaihto, tässä on kastuttu jo moneen otteeseen, niin vaihdetaan kuivat vaatteet päälle ja sitten käydään ottamassa loppu löpille taas. Nyt on saanut vähän kuivaa vaatetta päälle ja muuta. Mut joo, Laajiksen toinen osakilpailu on ajettu varsin mielenkiintoisissa tunnelmissa, varsinkin tämän kelin osalta. Eli tänään tiedettiin, että tähän kisapäivään on tulossa luultavasti vettä ja ukkosta ja kaikkea muuta. Ja sitten täällä Jyväskylässä niin osittain vissi oli sähkötkin sammunut ja kaikkea tällaista. Että se, että jos eilen reenattiin päivä ja sitten tultiin ajamaan se kisapäivä, niin ei sillä ollut mitään merkitystä enää niillä ajolinjoilla, koska ne muuttui ihan täysin ja kaikkea muuta. Mut huippupäivä, taas hyviä ajokavereita, kiitoksia vaan herrismiehille tuosta. Jaksettiin tsempata toisiaan tuolla harrasteluokassa ja kolmossia tänään. Toki oli vain 4 osallistujaa, mutta kolmossia tänään. ja tästä on kiva lähteä kohti leviä itse asiassa, eli nyt on onneksi vähän tämmönen pitempi tauko, kun minä tuossa välissä keren reenata yhtään, niin nyt pitää kyllä reenata, koska tarvii vaan kilsoja lisää. Tää oli kiva, mutta 2 viikon päästä toisenlaisilla kujeilla. Sarja jatkuu edelleen. Täällä YouTuben puolella muista seurata Instagramissa @kolemasenharri ja myöskin seurata tätä kanavaa tai tilata se ja niin poispäin, niin saadaan ne ilmoitukset, jotta tapahtuu. Mutta 2 viikon päästä seuraava video.
Laajiksesta. Kiitos. Hei.